Joo, mulla on tässä kädessä tämmönen limsa, niin tää on melonia ja sitten tässä on tämmönen räämä. Eli tässä on maitoa vähän se tässä juomassa. Vittu tää on makeeta, muuten tosi makeeta tää juoma. Limpsaahan tää on, mutta on kyllä makeeta. Tää on ihan hyvää makuusta, mutta ihan tuli hirveen makeeta. No. No lasi. Kahtiko. Vähän tämmöstä maijun väristäkin vähän. Tää on ihan maijun väristä. Tämmöstä. Nyt tää on makeeta. Äitä kyllä joku yhden tölökin. Enempää ei kyllä juonut. Joo, tee muuta.